Nyt ollaan täällä Roihuvuoren koululla, missä käy melkein 1000 lasta koulua. Olisi hienoa kertoa, millä tavalla arki pyörii täällä tämmöisessä tavallisessa lähiössä ja mitä kaikkea hienoa täällä tehdään. Miksi nämä rakennukset on meille tärkeitä ja roihuvuorelaisille myös tärkeitä. Täällä on Täällähän on semmonen musiikkijuttu esimerkiksi, että nämä yläkoululaiset voi opiskella musiikkiopistossa koulupäivän aikana samaan aikaan, kun ne käy peruskoulua. Kenttä, Porolahden urheilukenttä, jossa on pesäpalloa paljon, tyttöjen pesäpalloa. Täällä semmoinen yksi paikallinen sankarihahmo on kentänhoitaja Hannu, joka pitää meistä tosi hyvää huolta. Ja olisi tosi kiva nostaa esiin myös näitä arjen sankareita tässä, kun me kerrotaan kaikkea hienoa kaupungista ja miten se toimii. Nyt tultiin Roihuvuoren kirjastolle. Täällä on tämmönen hieno pieni kirjasto, jota oltiin oikeastaan lopettamassa, mutta sitten paikalliset kovasti sitä puolusti ja jäi siihen henkiin. Ja onhan se ihan hieno. Siinä on melkein 1000 lasta tässä samoilla kulmilla, jotka kaikki nyt pääsee käyttämään kirjastoa ilman, että tarvii lähteä bussilla kauemmaksi. Näkyy Roihuvuoren tien niin sanottu punainen koulu, joka on kanssa tässä vastikään rempattu tosi ison rahalla. Ja siinä keskellä, jos mennään tuosta suojatien yli, niin näkyy minkälainen tavallaan urheilu- ja leikkipuisto sinne koulun piha on tehty, joka on tosi aktiivisessa käytössä myös silloin, kun iltaisin, kun koulu ei ole auki.